niin, hyvää päivää. Nyt on perjantai ja 13. päivä ja saa nähdä, mitä siitä vielä seuraakaan. Kuten kaikki ovat huomanneet, maassa on jo muutaman päivän ollut Sanna Marinin hallitus. Ja jos joku sanoo, että ei se nyt tässä parissa päivässä ole saanut mitään aikaiseksi, niin näinhän se ei tarkkaan ottaen ole. Hallitusohjelmassa on nimittäin kohta oikein oma luku, että Suomi kokoaan suurempi maailmalla. Ja tälle Rinteen hallitus ei puolessa vuodessa tehnyt oikein mitään, mutta kuinkas kävikään. Nyt on muutamassa päivässä Marinin naama melkein kaikkien itseään kunnioittavien lehtien etusivuilla ympäri maailmaa. Ja Hillary Clintonkin kehuu ihan suomeksi, että hyvä Suomi. Tosin Marin ei ole ihan ensimmäinen pääministeri, jonka Hillary huomaa, sillä muistamme, että Alexander Stubbia hän kutsui lempinimellä Southern Boy, etelän poika. Syynä se, että Alexander Stubb puhui leveää Etelä-Karolainan murretta oltuaan siellä opiskelemassa. Eli nyt kun tämä yksi hallitusohjelman kohta on ratkaistu, niin voidaan siirtyä eteenpäin ruksi päälle ja seuraavaan. Vääjäämättä nimittäin lähenee päivä, kun hallituksen on tehtävä päätös. Välikysymys uhkaa tiistaina ja jotain pitäisi tehdä Al-Holin leirillä oleville suomalaisille lapsille ja aikuisille. Missä välissä tässä muuten kävi niin, että välikysymykset alkoivat heilutella hallituksia? Edellisen kerran hallitus on kaatunut välikysymykseen yli 60 vuotta sitten vuonna 1958, mutta Rinteen hallitukselle kävi niin, että kun postivälikysymys oli uhkaamassa, niin sunnuntaina täysin toimintakykyinen hallitus vielä kahden rivin tiedotteen mukaan valmistautui vastaamaan välikysymykseen ja tiistaina se jo kaatua kupsahti. Semmoista meininkiä. Tiistaina pitäisi siis jotain vastata ja oma veikkaukseni on, että sanokaa mun sanoneen, jonain yönä tässä ne lapset ja naiset ilmestyvät tänne Suomeen. Britanniassakin saatiin sitten vihdoin ja viimein päätöksiä aikaan ja kyllähän se nyt niin on, että Brexit tulee. Ja kun tästä Brexitistä päästään vihdoin eroon, niin voidaan siirtyä sitten seuraavaan näytökseen, jossa Skotlanti alkaa irrottautua unionista, tällä kertaa Lontoon unionista. Saa nähdä, ettei vielä mene Pohjois-Irlanti perässä, sen verran kimurantti ja kiharainen vaalitulos tuli. Joku on tosin sanonut, että työväenpuolue olisi voittanut tämän vaalin, jos se olisi vain uskaltautunut sanomaan Brexitille ei sotkematta mitään muita hömpötyksiä vaaliohjelmaansa. Näin ei käynyt, näillä mennään. Sää lämpenee ja Lucian päivä valoa kohti.